voi pojat, mä oon niin valmis. Kuka tahansa täältä lähtee, tekee viisaasti. Lähteähän voi, täältä monella tapaa. Purkki jyviä ja viinaleka ja molemmat naamaa. Miksi istua tehtaalla, oottamas kenkää? Miksi juoda ja ajaa, kun voi polttaa ja lentää? Herrat istuu perseellä, kehuen toinen toisia. Lähtötapoja löytyy niillekin monenmoisia. Haluun maistaa sitä elämän suolaa, eikö semännät huomaa, kun taluta vetävää huoraa. Kun mä lähden raikkaasti. Kun mä maton pykälässä lähden laittaa niitä. Kun ulkomuoto kohillaan lisää saifaa niitä. Tee lisää biisejä, että räppärit saa baittaa niitä. Oh yes. Mä lähden tänään. Nostaa sitä likaa ja lavasta lähet tämä. Fumfi, Aste, idän ihme, mä lähden tänään. Miksi valitsit tämän biisin? No, tämä on mulle ihan legendaarinen biisi. Joskus silloin, kun tämä idän ihme albumi tuli, niin mulla meni autosta samaan aikaan se auksipiuha paskaksi. Ja tämä oli ainoa levy, mikä mulla oli siellä. Ja me kierrettiin paljon Suomea. Mä oon kuunneltu varmaan 300 kertaa ainakin ton koko levyn. Ja eniten just tota biisiä. Muistan tosta biisistä sen ajan, että kun kuunneltiin sitä niin paljon, että aina kun se lähti, niin vedettiin kaikki, ketä oli autossa, niin tuplasi sen koko biisin läpi. Mitä toi biisi merkkaa sulle? Se muistuttaa just siitä ajasta. Ja toi on mulle sellainen niin kuin suomirapin yksi klassikko. Ja toivottavasti jengi käy nyt kuuntelemaan sitä paljon. Kiitos. Kiitos.